olen Oona ja mä tulen Suomesta. Naapuri-idästä. Maa, joka on tunnettu saunomisesta ja tuhansista järvistä. Tunnettu sisusta, rallista ja tangosta, mutta me olemme enemmän. Me olemme maa, joka loppujen lopuksi hirveiden talvien, mahdottomien todennäköisyyksien epäkutsuttomien vieraiden. Ja maa, jossa lyönti lasketaan. Ja maa, missä hiljaisuus tarkoittaa enemmän kuin 1000 sanaa. Ja maa, joka on rakennettu meidän käsillä ja seisoo hyvällä perustalla. Ilman oikoteitä ja luontoa kunnioittain. Ja nyt mä olen täällä, yhdessä paikassa koko tässä maassa. Koska johtokunnan juttu on minun jutut ja te ansaatte hyvän johtokunnan. Mun nimi on Oona ja mä oon ehdokas tähän johtokunnan puheen.